Tässä kolmannen viikon aiheena puhutaan sitten hyvinvoinnin taloustieteestä. Ja ensimmäisenä aiheena tässä otetaan tämmöisen kuluttajan ja tuottajan ylijäämän käsitteet, joita sitten voidaan käyttää hyvinvoinnin analyysissä ja käytetäänkin hyvin, hyvin usein. Eli puhutaan nyt sitten tosiaan näistä pääasiassa Kore-talouskirjan luvun 8 aiheesta, ja tosiaan lähdetään liikkeelle näistä ylijäämän käsitteistä, joita sitten hieman myöhemmin sitten otetaan käyttöön, kun puhutaan esimerkiksi monopolin hyvinvointitappiosta ja verokiilasta. Ja viime viikolla kävimme läpi markkinoiden hinnanmuodostusprosessia ja miten markkinoiden tasapaino löytyy siitä, missä tarjonta- ja kysyntäkäyrät leikkaavat toisensa. Otetaan tässä nyt sitten tämä kuvio 8.9, eli tämmöinen leipämarkkinoiden tasapaino lähtökohdaksi. Eli markkinoiden tasapainossa tasapainon hinta on 2 euroa per leipä, ja sillä hinnalla sitten myydään ja ostetaan yhteensä 5000 kappaletta leipää. Eli tämä oli tosiaan tuota oppikirjasta otettu esimerkki. No, pohditaan sitten, että miten sitten tätä kaupankäynnistä koituvaa hyötyä voitaisiin mitata yhteiskunnalle. Ja lähdetään esimerkiksi, tai ihan ensimmäiseksi liikkeelle tuolta kuluttajien puolelta. Ja voidaan ajatella niin, että jos mietitään tuota kysyntäkäyrää, niin kysyntäkäyrän mukaanhan täällä markkinoilla on kuluttajia, jotka olisivat olleet valmiita maksamaan siitä leivästä jopa yli 4 euroa per kappale. Eli jos mietitään sellaista kuluttajaa, joka olisi valmis maksamaan 4 euroa leivästä, mutta saakin ostettua sen 2 euron hintaan, niin tällöin hänelle siitä leivästä silloin jää periaatteessa, voidaan ajatella, että 2 euron hyöty siitä, että hän sai sen ostettua halvemmalla kuin mitä olisi ollut valmis maksamaan siitä. Vastaavalla tavoin voidaan ajatella kuluttaja, joka olisi ollut valmis maksamaan tai olisi ollut valmis ostamaan leivän 2,5 eurolla. Tälle kuluttajalle tietenkin sitten jää 50 sentin hyöty siitä, koska hän sai sen halvemmalla markkinoilta kuin mitä olisi ollut valmis itse maksamaan. Ja tietenkin kuluttaja voi ostaa useammankin leivän tässä esimerkissä, eli sen takia sitten tietenkin se rajahyöty useammasta leivästä tietysti laskee, mutta voidaan niin kuin tietysti jokaiselle kappaleelle laskea se erotus, mitä siitä ensimmäisestä leivästä olisi valmis maksamaan, mitä toisesta ja niin poispäin. Ja tietenkin ne kuluttajat, jotka eivät ole valmiita maksamaan 2 euroa, vaan kenties vähemmän, niin he tietenkään sitten eivät markkinoiden tasapainossa osta niitä leipiä. Eli tässä tasapainossa tietenkin vain ne ostavat leivän, jotka ovat valmiit maksamaan siitä vähintään sen 2 euroa. Ja ne, jotka olisivat olleet valmiit maksamaan enemmän kuin 2 euroa, saavat siitä tietenkin sitten jonkunlaista hyötyä, jota kutsutaan silloin kuluttajan ylijäämäksi. Ja jos me nyt sitten lasketaan yhteen tämä kaikkien kuluttajien ylijäämät ja kaikista kulutetuista leivistä saadut ylijäämät yhteen, niin silloinhan päädytään tässä kuviossa tähän tämmöiseen hieman oranssilla värillä väritettyyn alueeseen. Eli tuo alue, tuo pinta-ala tuosta alueesta kuvaa nyt sitä kuluttajan ylijäämää. Ja jos mietitään, että miten tuo pinta-ala voitaisiin laskea, niin jos meillä on kysyntäkäyrä tiedossa, me tiedetään myös tuo tasapainohinta, niin silloinhan me voidaan ottaa siitä kysyntäkäyrästä määrätty integraali ja ihan käytännössä laskea tuolle kuluttajan ylijäämälle joku lukuarvo, kuinka paljon silloin tästä kaupankäynnistä tuli hyötyä kuluttajien näkökulmasta. Ja tämmöistä käytetään tosiaan hyvinvointitarkasteluissa sitten, ja palataan tähän vähän myöhemmin, kun puhutaan verokiilan vaikutuksista tai monopolin hyvinvointitappiosta. No miten sitten, mennään seuraavaksi sitten myyjäpuolelle. Myyjätkin tietenkin hyötyvät tästä
tästä kaupankäynnistä. Ja jos me otetaan vastaavalla tavoin nyt sitten alue, joka jää tuon tasapainohinnan ja sitten tarjontakäyrän väliin, niin päädytään tämmöiseen sinisellä väritettyyn alueeseen. Eli se on se tasapainohinnan ja tarjontakäyrän välinen alue. Sitä kutsutaan vastaavalla tavoin tuottajan ylijäämäksi. Eli tuottajan ylijäämä pyrkii ihan vastaavalla tavoin kuin kuluttajan ylijäämä mittaamaan nyt sitä kaupankäynnin hyötyä myyjien näkökulmasta. No tässä yhteydessä haluan myös mainita, että toi kuluttajan ylijäämä on tavallaan helpompi ymmärtää ja siksi siitä usein lähdetään liikkeelle, mutta tämä tuottajan ylijäämään liittyy joitakin haasteita, joihin mä nyt sitten menen hieman. Eli totta kai tuo tuottajan ylijäämä voidaan vastaavalla tavoin, jos tunnetaan tarjontakäyrä tai rajakustannukset, niin me voidaan tuottajan ylijäämää määrätyn integraalin avulla laskea. Mutta pitää korostaa, että tuottajan ylijäämässä se mittaa oikeastaan kaupankäynnin hyötyä nimenomaan omistajien ja rahoittajien näkökulmasta siinä mielessä, että jos me nyt tulkitaan, että pääoma on kiinteä panos, joka ei muutu, ei riipu tuosta leipien määrästä. Sen sijaan työpanos on muuttuva, eli työtä tarvitaan lisää, jos leivotaan enemmän leipiä, niin silloin tämä tuottajan ylijäämä mittaa nimenomaan tätä pääoman osuutta tällä markkinalla tuotetusta arvonlisäyksestä. Eli se voidaan tulkita tämmöiseksi pääoman bruttotuotoksi, mukaan lukien oma pääoma ja vieras pääoma. Mutta kuinka paljon saadaan tuottoa pääomalle, joka olisi kiinteä panos? No nythän tietenkin sitten voidaan ajatella, että jos tämä leipomo maksaa palkkoja, niin eikös ne palkatkin nyt sitten tavallaan lisää hyvinvointia yhteiskunnassa? Ja ehkä toinen tapa, miten me voitaisiin lähestyä tätä, olisi tämmöinen toimialan arvonlisäyksen kautta tai tämän markkinan luoman arvonlisäyksen kautta. Ja me puhutaan tästä sitten hieman myöhemmin tuolla makrotalouden osuudessa, että miten esimerkiksi bruttokansantuotetta lasketaan, mitä on tämmöinen kokonaistuotannon arvo. Niin jos me ajatellaan, että hinta kertaa määrä, sehän on tietenkin se kokonaismyynti, eli tässä se olisi 2 € kertaa 5 000 leipää, niin yhteensä 10 000 € tällä markkinalla on tämä kokonaismyynti. Mutta jos siitä vähennetään sitten muilta toimialoilta hankitut välituotteet, esimerkiksi kaikki jauhot ja sähköenergia ja tämän tyyppiset välituotteet, niin voidaan ajatella, että tuo keltainen alue kuvaisi sitten koko tämän markkinan tuottamaa arvonlisäystä. Eli se olisi se arvonlisäys, jota tämä leipien tuotanto tuotti. Ja se arvonlisäys voidaan edelleen jakaa pääoman osuuteen ja työn osuuteen. Eli siihen viitataan tällä funktionaalisella tulonjaolla, että kuinka tämä toimialan tai markkinan arvonlisäys jakautuu työn ja pääoman kesken. Eli silloin tosiaankin tuo tuottajan ylijäämä voidaan hyvin usein monissa tapauksissa ajatella, että se on nimenomaan tämä pääoman osuus arvonlisäyksestä. Mutta jos halutaan olla perinpohjaisia hyvinvointitarkastelussa, niin mielestäni myös tuo työn osuus tulisi ottaa huomioon, koska tietenkin myös se, että työntekijät saavat palkkoja, sekinhän lisää hyvinvointia. Mutta näin ei kuitenkaan yleensä tämmöisissä hyvinvointitarkasteluissa, joissa käytetään kuluttajaa ja tuottajaa ylijäämää, niin yleensä ne palkat jostakin syystä sivuutetaan ja perinteinen tapa on laskea yhteen kuluttajan ylijäämä ja tuottajan ylijäämä, jolloin saadaan tämmöinen kaupankäynnin kokonaishyötyä mittaava suurempi. No tosiaan mielestäni tästä ne palkat nyt unohtuvat, mutta tietenkään tällä kurssilla minun ei nyt ole mahdollista lähteä tätä peruskurssin oppikirjaa nyt uudestaan kirjoittamaan, joten jatkossa tosiaan keskitytään nyt tähän perinteisellä tavalla tähän tuottajan ja kuluttajan ylijäämään. Halusin kuitenkin tuoda esiin, että mielestäni tuossa tuottajan ylijäämässä on tämmöinen vinouma tuonne pääoman tuottojen suuntaan ja tavallaan palkat jää tässä tarkastelussa huomioimatta.
Myöhemmin, kun siirrytään tuonne sitten kansantalouden tilinpitoon ja kokonaistuotannon mittaamiseen, siellä ne palkatkin kyllä otetaan huomioon. Mutta tässä perinteisesti ne jätetään kuitenkin pois. No hyvä, näin me pystytään mittaamaan tätä kuluttajan ylijäämää, tuottajan ylijäämää, ja sitä ajatellaan, että sitten jos markkinat saavuttavat tasapainonsa, niin periaatteessa yhteiskunnan hyvinvointi maksimoituu, eli silloin kaikki tämmöiset kilpailullisten markkinoiden tasapainossa kaikki hyödylliset vaihdot toteutuvat, ja silloin on helppo havaita myöskin, että tämä tämmöinen väritetyn alueen pinta-ala, siis yhteenlaskettuna kuluttajan ylijäämä ja tuottajan ylijäämä, saadaan maksimoitua, kun markkinat ovat tasapainossaan. Voidaan kuvitella vaihtoehtoisia skenaarioita, joissa ollaan tasapainon ulkopuolella, ja silloin havaitaan, että toi myöskin tuo yhteenlaskettu alue olisi pienempi. Eli tämmöisiä näitä ylijäämän käsitteitä pidetään kuitenkin hyvin hyödyllisinä, kun tarkastellaan hyvinvointia ja miten sitten esimerkiksi verotus voisi vaikuttaa tai markkinavoima. Ja niihin palataan tässä sitten hieman tuonnempana seuraavilla videoilla. Eli tosiaan seuraavalla videolla sitten tutkitaan kilpailullisia markkinoita ja miten sitten markkinat, minkälaisissa tilanteissa ne mahdollisesti epäonnistuvat. Jatketaan siitä seuraavalla videolla.